onnasta olla täällä. Mä oon opiskellut muutama vuoden täällä Turussa tuolla Oulu Academy-hankkeeni puolella. Tosiaankin niin sitten siitä ajasta kun oli täällä, niin tullut harrastettu jos jonkinnäköistä. Eli mä tosiaankin opiskeluiden jälkeen lähdin HP:lle. Tuli niin kuin rakennettua silloin jo näitä globaalia juttuja. Samoihin aikoihin perustui ton Mobile Mondayn. Sekin levisi aika hyvin maailmalle, eli tuli harrastettu just tällaisia niin globaaliyhteisöjä rakentamista ja brändäystä. Eli just tää Vasaari, Mobile Monday, Startup Sauna, Slush, muutamia brändejä, mitä on tullut tehtyä tässä vuosien mittaan. Eli diggaa tehdä tällaisia erottautuvia globaaleja brändejä. Et toivottavasti muutama niistä jäänyt mieleen. Ja sen takia, että just tästä HP-tarinasta niin lähtee liikkeelle, koska Rovio-historia kans lähtee siitä. Eli vielä 2003 tällainen pelitekoskava, eli 2003 Nokia oli tuonut nämä ekat smartphoneit, eli tää oli aikaa paljon ennen iPhonea ja kaikki näitä. Ja tehtiin hyvä kilpailu silloin, itse asiassa Nokia-nimi oli messissä, tavoitteena on kehittää mahdollisimman hyvä mobiili monipelattava peli. Ja Niklas ja pari sen kaveria, ne osallistaa kilpailuun, kehitti tällaisen pelin kuin King of the Cabbage World. Sitten tuli sen jälkeen juttelemaan mulle, että okei, että luotettiin tuossa kavaa, että mitä kannattaisi tehdä. Ja ne oli opiskelijoita niin kuin te kaikki, tai suurin osa täällä, eli ihan samassa niin kuin tilanteessa. Alkoi ihmetellä, että okei, että mitä niitä kannattaisi lähteä tekemään. Mä oon aina uskonut siihen, että kannattaa tehdä sellaisia juttuja, joita rakastaa tehdä. Ja Niklas ja kaverit digas tehdä pelejä, pelata pelejä, niin ehdotin niille, että miksi et laita pelifirmaa pystyyn, että se on helppoa. Ja sitten ne laittoi Rovio pystyyn, tai alkuun Reuden nimellä, mutta sitten tuli aika nopeasti Rovio. Ja sitten on pitokelauset, 6 vuotta eteenpäin, 51 peliä, 11. joulukuuta 2009, 50 peli Angryworlds. Eli periaatteessa noin toi niin kuin historia silleen jonkinnäköisessä pähkinäkuoressa. Mutta ehkä tuossa muutama juttu, mikä on niin kuin tosi tärkeä tässä, eli Rovio ja koko tämä Angryworlds-kuvio lähti liikkeelle opiskelijaprojektista. Eli viesti niin kuin siinä, että jos Niklas ja kaverit pysty tekemään sen, niin kyllä tekin pystytte. Ei niin kuin mitään syytä, miksei. Ja sitten tietysti ehkä tämä toinen juttu, että aika vähän tällaisia overnight success storyja. Tossakin piti tehdä 51 peliä ja meni 6 vuotta ennen kuin Angryworlds tuli ulos. Että on aika vähän tällaisia, että okei, että yksi kaveri jossain tekee pelin ja sitten se on ykkösenä. Et niitäkin esiintyy, mutta ne on enemmän tällaisia lottovoittotyyppisiä juttuja. Joo, eli niin kuin tuossa tuli jo aikaisemmassa puheenvuorossa, että hyvä aika perustaa se oma firmaan itse asiassa tänään. Ja teille olisi ollut vielä parempi, mutta tänäänkin on ihan jees. Että se on oikeasti, jos haluat tehdä siistejä juttuja, haluat vähän pystyy vaikuttaa siihen omaan elämään, omaan tekemiseen, niin kannattaa niin kuin harkita. Tai ehkä enemmän kuin harkita. Rovio Story, eli 11. joulukuuta 2009 niin tuotiin Angryworlds ulos. Ja sitä kehitettiin 8 kuukautta ja se lähti siitä liikkeelle, että tuo Jaakko Iisalo meillä niin pitchasi tällaista uutta peliä. Et se peli oli hyvin erilainen, mitä Angryworlds on nykyään. Mutta kaikki rakastu heti niihin lintuhahmoihin, jotka oli siinä Jasko pitchissä. Ja sitten vaan päätettiin, että on ihan pakko tehdä peli näiden lintujen ympärillä. Eli Angryworlds tosiaan lähti niistä hahmoista ja sitten hahmojen ympärillä rakennettiin peli. 8 kuukautta, 12 tyyppiä ja tosiaan 2009 saatiin peli ulos. Ja sitten päästiin ykköseksi Suomessa, päästiin ykköseksi Ruotsissa. Sitten Apple bongaset, mitä oltiin tekemässä, niin päästiin Apple featureointiin UK:ssa ykköseksi. Sitten mentiin sama kuvio läpi Jenkeissä ykköseksi ja sitten pysyttiin siellä about 300 päivää, joka taitaa olla 10 kertaa enemmän kuin mitä kukaan meidän kilpailijasta niin on pystynyt. Eli pysyttiin aika kauan siellä ykkösenä. Ja sitten näihin aikoihin, siihen aikaan kun meillä on ehkä joku 2-3 miljoonaa latausta ränkkäreistä, niin sitten aloin sanoa kaikille, että meidän tavoite on 100 miljoonaa latausta. Ja kaikki Roviolla ja erityisesti Rovion ulkopuolella piti täysin hulluna, että se on ihan mahdotonta, että 100 miljoonaa latausta, että Tetris on pystynyt niin siihen, niin meni yli 20 vuotta, että no way.
Ja sitten meillä meni eka vuoden aikana, eli eka 12 kuukautta äänikkäriä, niin meni 50 miljoonaa latausta, sitten tuli joulu, meni 25 miljoonaa lisää ja sitten maaliskuussa niin päästiin 100 miljoonaa, eli me päästiin 15 kuukaudessa 100 miljoonaa latauksia, ettei se ihan mahdotonta ollut. Ja nyt jos katsotaan niin latausnumeroita, niin me ollaan yli 2 miljardissa. Eli ihan niin hyvä vauhti pysynyt tai itse asiassa kiihtynyt tuossa koko ajan. Ja 2 miljardia latausta Angry Birdsia niin tarkoittaa sitä, että Angry Birds on maailman jaelluin viihdetuote ikinä. Eli hakataan kaikki muut pelit, musiikki, videot, kaikki. Ja tietysti jos katsotaan Angry Birdsia nyt kulmalta, niin se on ihan hyvä ja hyvä alku. Mutta se mikä on tärkeää siinä, että me ollaan rakennettu maailman nopeiten kasvanut kuluttajabrändi ikinä. 90 jenkistä tuntee brändin, 93% kiinalaiset tuntee brändin, kaikki Koreassa tuntee brändin. Ja Suomessakin muutama tyyppi tuntee brändin. Ihan ok. Ja me ollaan brändivoimalla, eli me laajennettiin tuotiin eka animaatiosarja ulos viime vuonna, vuosi sitten. Eka vuoden aikana taas tämä maaginen 2 miljardia, eli saatiin 2 miljardia katselukertaa meidän animaatiosarjalle. Johtuen siitä, että jaellaan sitä meidän pelien kautta. Ja meillä on tällä hetkellä yksi maailman suurimmista videojakeluverkostoista. Eli me pystytään jakamaan meidän omia animaatioita, mutta ollaan myös lisätty sinne viime aikoina National Geographicia ja Fraggle Rockia ja viimeksi just toi Stan Lee. Stan Lee on varmaan jollekin tuttu, eli Spider-Man, Iron Man ja sitä rataa tehnyt ja isoja juttuja, niin sen uusin Chakra-niminen tällainen supersankari-animaatio niin on meidän jakelussa, meidän kanavalla. Eli laajennettiin animaatiopuolella ja tällä hetkellä tuo meidän animaatiostudio Pohjois-Euroopan suurin. Eli meillä on tällä hetkellä 3 animaatiosarjaa tuotannossa. Ja sitten meillä on myös meidän eka täyspitkä elokuva on tuotannossa, eli se tulee tuossa 2016 4th of July viikonlopuksi tulee ulos Jenkeissä. Me tehdään animaatiopuolella. Sitten varmaan olette huomannut, että tehdään kuluttajatuotteita. Meillä on joku 40 000 eri Angry Birds brändättyä tuotetta ulkona. Ja se mikä on mielenkiintoista siinä, että me ollaan 4 vuodessa, niin me ollaan päästy top 10 kaikista maailman lisenssioiduista brändeistä. Eli Disney on vielä paljon suurempi, että me on ykkösenä tuolla listalla, mutta riippuu mitä keneltä analyytikolta kysyy, niin me ollaan joko 7. tai 9. suurin lisenssioitu brändi maailmassa. Eli ei vielä ykkösenä, mutta top 10. Eli me ollaan rakennettu toi nopeammin kuin kukaan muut ikinä aikaisemmin. Et siinäkin saatu ihan hyvä alku aikaiseksi. Pelejä, animaatioita, kuluttajatuotteita ja siinä tai sillä alueella niin me tehdään myös vähän tällaisia isompia tuotteita. Ollaan myös rakennettu muutama puisto ympäri maailmaa. Eli me ei rakenneta tällaisia isoja teemapuistoja, mutta rakennetaan Angry Birds tällaisia aktiviteettipuistoja. Ja niitä meillä on Suomessa muutama, UK:ssa, Venäjällä, Kiinassa. Ja sitten meillä on myös yhdessä NASAn kanssa pari puistoa tuolla Houstonissa ja sitten on Kennedy Space Centerissä Floridassa. Taitaa olla ainoa firma, jolla on presenssi NASAn niin kuin tontilla tuolla Jenkeissä. Siinäkin on hyvä alku, tällainen teema tässä. Ehkä huomaatte, että ollaan vasta pääsemässä alkuun. Mutta just tuosta NASAsta niin puheen ollen, niin mehän tehtiin tämä meidän Angry Birds Space pelin launchi yhdessä NASAn kanssa. Ja koko se projekti lähti liikkeelle itse asiassa siitä, että vähän reilu pari vuotta sitten meitä oli 30 tyyppiä firmassa, nyt on 850, ollaan vähän kasvettu. Mutta tosiaan niin oli sellainen about 30 tyyppiä, niin vastasin kaikesta niin Twitteristä ja Facebookista ja niin edelleen, niin oli kaikki noin, koska halusin just tietää, mitä meidän fanit ajattelee, mitä markkinassa tapahtuu. Sitten yhtenä päivänä tuli twiitti NASAlta, että jos ikinä löydätte possuja avaruudesta, niin NASA voi jeesata, että niillä on enemmän tietoja käsittelypoveria kuin mitä silloin 69, kun laittoi miehen kuuhun. Ja sitten tietysti vastasin ja sitten juteltiin sen NASA-jengin kanssa ja sitten menin juttelemaan tuolla Järjellä ja Petrillä, joka veti silloin meidän pelistudio tässä on Petrillä, että me juttelin just NASAn kanssa, että meidän pitää tehdä jotain tuohon avaruuteen liittyvää. Sitten päätettiin niin oikeastaan siinä, kun seistiin siellä kahviautomaatin ympärillä, että hei, tehdään Angry Birds Space. Sitten lähdettiin tekemään sitä Angry Birds Space-peliä ja
Alusta asti niin selvää, että tämä pitää myös sitten launchata avaruudessa. Ja sitten me saatiin noin venäläiset kosmonautit viemään sinne vähän änkkärileluja, koska nykyään NASA ei lennätä mitään kamaa sinne, tai ei ainakaan niin kuin ihmisiä, että pitää mennä tuon Venäjän kautta. Niin ne vei sinne ystävällisesti vähän leluja. Ja sitten tuo Don Pettit, joka oli silloin just tämä astronautti, joka oli siellä ISS, eli siellä International Space Stationilla, niin sitten Don teki sellaisen hyvän videon, missä se sitten pelasi sellaista real life Angry Birds-peliä siellä. Launchatti tosiaankin Angry Birds Space avaruudessa. Et se oli niin sellainen tavoite, että koko planeetta tietää, että tulee uusi peli meiltä. Se on aina hyvä ambitiotasolla. Pyritään siihen, että koko planeetta mielellään niin tietää, että tehdään jotain. Ja kaikkein paras juttu tietysti tuossa NASA-launchissa, että se ei maksanut meille mitään. Meillä oli itse asiassa Samsung sponsorina, me itse asiassa ansaittiin rahaa sillä avaruuslaunchilla. Eli meillä niin markkinointi generoi rahaa, ei polta sitä, tehdään vähemmän tavalla. Se on aika tyypillistä koko tällä meidän markkinointi-approachille, että me ollaan käytetty yhtään rahaa perinteiseen mainontaan tai markkinointiin, että ollaan tehty tämän tyyppisiä tempauksia. Ja viime kesänähän me oltiin eka brändi, joka valtaisi Punaisen torin tuon Moskovassa. Me otettiin koko Punainen tori haltuun ja meillä oli 40 000 fania, niin tehtiin se vielä niin, että se oli samana päivänä, kun Venäjällä on tämä high school graduation ja niillä ei ole sellaista perinnettä, että saa jonkun valkolaki päähän, niin me kehiteltiin sellainen, niin me annettiin kaikille niille valmistuneille änkkäri-lippikset, missä onniteltiin siitä valmistumisesta. Ja pyritään siihen, että siitä tulee venäjälainen perinne, ei valkolaki änkkäri-lippikset. Pitää luoda näitä perinteitä. Tänä vuonna meillä on tarkoitus tehdä sama 10 kaupungissa. Mutta se Punaisen torin juttu oli sellainen yksi niin kuin highlight ja henkko viime vuonna, koska sitten me oli päivällä siellä, niin oli soundcheck, että siellä me oli muutama bändi esiintymässä ja näin. Niin. Sitten mä vaan sanoin, että okei, että mä voisin oikeastaan heittää sen mun puheen nyt. Sitten ne vaan katsoi siellä, että ei täällä ole mitään mainintaa mistään puheesta. Sitten että joo, että se on ihan ok, että he sanoi just toi meidän Venäjän kollegoille, että saatte vaan, että me ollaan sponssaamassa, niin totta kai pitää puheen, jos mä haluan. Sitten sanoin, että joo, no todetaan, että pidetään tuo soundcheck loppuun. Ja sitten tosiaan mä sain mikin käteen ja sitten siellä oli siisti päivä, niin siellä oli varmaan joku sellainen 10-15 000 ihmistä siellä Punaisella torilla. Ja se mun mielestä oli tosi nastaa, että pääsin niin just pitää puheen Punaisella torilla. Se oli sellainen vähän vuotojuhla-meininkiä. Niin pääsi kertoa just kiittää faneja ja onnittelee niitä valmistuneita ja näin. Se oli ihan siistiä, että ei veikkaisi, että kovin moni suomalainen ei niin myöskään kovin moni venäläinen Putin ja sen frendiä lukuun ottanut käynyt vetää puhetta tuolla Punaisella torilla, että se on ihan jees. Tässä niin taas, että kaikkea voi tehdä, että pitää niin vaan mennä asenteella, että mikä ei ole mahdotonta. Mutta joo, tehdään tosiaankin markkinointia vähän eri tavalla, siihen ei aina tarvitse käyttää rahaa, että pyritään niin siihen, että erottaudutaan massasta, että ei kuitenkaan pystytä skapaa niin näitä Disney ja muita niin vastaan sillä, että käyttäisi enemmän rahaa, niin tehdään sitten vaan paremmin ja fiksummin, pärjätään ihan hyvin niin kuin sillä tavalla niin tuossa kilpailussa. Ja toi on ihan mielenkiintoinen vaan just näistä Hollywood-studioista puheella, että nyt kun meillä on tämä meidän Toons TV-jakelu, niin aikaisemmin aina kun juteltiin näiden Hollywood-tyyppien kanssa, niin aina sitten sanoin, että hei Peter, if you need help, we can help you with distribution. Ja nykyään kun meillä on nämä keskustelut näiden samojen tyyppien kanssa, niin aina ihan saadaan siistiä, kun pääsee sanoa, että hei, if you need any help with distribution, let us know. Ja me ollaan promottu just Disneyn ja Foxin ja kaikki elokuvia meidän kanavalla. Me ollaan jeesattu niitä nettijakelun kanssa. Ja jees. Pientä korvausta vastaan tietysti. Joo, eli ollaan tosiaankin aktiivisia viihteen kaikilla alueilla. Et se on tämä meidän eka E. Eli jos me katsotaan Roviota tänä päivänä, niin katsotaan yhteensä, ei peli, ei viihdefirmana, vaan me tehdään tällaista triple E-juttua, eli Entertainment, Education, Entrepreneurship. Ja tämä toka E, mihin mä itse laittanut viime aikana aika paljon paukkuja, eli meidän koulutusprokkis. Aloittiin 3 vuotta sitten, niin päätettiin, että me annetaan maailmalle koulutus. Eli päätettiin rakentaa, yhdistää suomalaista koulutusta ja oppimista niin Angry Birdsiin, eli ollaan kehittänyt Angry Birds Fun Learning prokkis. Otettiin Suomen opetussuunnitelma pohjaksi. Meillä on opetushallitusleimat itse asiassa kaikissa meidän opetusmateriaaleissa, niitä saa käyttää Suomessakin kouluissa. Ja lähdettiin niin tästä varhaiskasvatuksesta 3-6-vuotiaista. Me ollaan rakennettu siihen täyssetti, että meillä on
pelejä, kirjoja, oppimisympäristöjä, sekä fyysisiä että digitaalisia. Alettiin viemään tätä markkinaan itse asiassa viime vuonna Kiinassa. Koulutettiin ekat opettajat, eli meillä on opettajakoulutus mukana tässä teidän yliopistopartnereiden kanssa, ja meillä Helsingin yliopisto mukaan, niin koulutettiin ekat opettajat viime vuonna Kiinassa, ja nyt nousee ekat tällaiset Angry Birds Fun Learning Centerit Shanghaihin, Pekingiin ja Chengduun. Viime viikolla mä olin Japanissa, ja siellä oli sellainen 3000 japanilaisen kokoontuminen, eli tämä New Economy Summit, jonka toi Mikitani-san, eli Rakutenin paikallisen Amazonin perustaja, joka on myös ton pääministeri Aben neuvonantaja, niin sitten toi Abekin tuli paikalle, niin sitten tietysti taas tämä punainen huppari toimii aika hyvin, että 3000 japanilaista tummassa puvussa, minä punaisessa hupparissa, ei ole vaikea erottautua. Sitten mä juttelen Abelle, että I'm Peter from Rovio. I have a personal invitation from Jyrki, Prime Minister, to come to Slush. You should be there. Niin katsotaan nyt, että Abe lupasi, että se voisi tulla Slushiin. Sitten kun olin vähän aikaa vielä puhua sen kanssa, niin mä ehdittiin, että mä jopa sitten siinä samalla, että voitaisiin laittaa niitä koulutuskuntoon japanilaajuisesti. Että ei siihen tarvitse niin vajaa minuutti, niin toi oli hoidettu. Mutta itse asiassa haluaisin vain kertoa tämän sen takia, että tällaisella asenteella me tehdään näitä juttuja Roviolla. Eli ei pelätä tehdä isoja juttuja, ei pelätä tehdä uusia juttuja. Jos katsoo, mitä mä olen aina tehnyt näitä juttuja, niin se kaikkein tärkein on just tämä asenne ja ambitiotaso. Ei pelätä tehdä asioita, mutta ei myöskään pelätä asettaa ihan saadaan kovia tavoitteita. Et nyt me ollaan saatu hyvä alku tämän Angry Birdsin kanssa, mutta meidän tavoite on päästä siihen, että meillä on 1 miljardi fania päivässä. Et tällä hetkellä niin meillä on jokunen 10 miljoonaa fania, jotka pelaa meidän pelejä joka päivä, jo reilu 200 miljoonaa kuukaudessa. Se on hyvä alku, mutta jos me katsotaan kokista, niin kokista tarjolla 1 miljardi annosta joka päivä. Et jos kokis pystyy siihen juomabisneksessä, niin on sitten ihmeellisesti, jolla me pystytään niin meidän setillä tavoittaa 1 miljardia fania päivässä. Eli se on niin se seuraava milestone meillä. Siihen menee varmaan vuosi 2, että päästään siihen, että se on niin se mihin tätä ollaan viemässä. Ja jos katsoo niin sellaista ultimate goalia tuossa, niin halutaan tehdä Angry Birdsista maailman suurin brändi. Että ei se ole sen kummempaa. Sillä tiellä ollaan. Siellä on vielä muutamia brändejä, jotka voidaan ehkä tehdä isommiksi vielä. Mutta toi on niin se, mihin mennään.